Yhtenäinen ja systemaattinen tapa jäsentää osaamistavoitteet ja arviointikriteerit sekä vaadittu osaamisen osoittaminen helpottaa paitsi osaamismerkin hakijaa, myös opetus- ja ohjaushenkilöstöä rakentamaan yhteistä käsitystä osaamisesta, joka voi olla muuten vaikea sanoittaa. Oulun yliopiston Työpeda-hankkeessa toteuttaman osaamismerkkipilotin kriteerityö keskittyi erityisesti ajattelun ja tiedonrakentamisen taitojen sekä tavoitteellisen ryhmätyön kuvaamiseen ja jäsentämiseen sekä sitä kautta oppimisprosessin tukemiseen. Osaamismerkkityön tavoitteena on auttaa sekä opiskelijoita että kouluttajia hahmottamaan oppimisprosessi, sen tavoitteet ja sisällöt yhdenmukaisesti. Osaamismerkit olivat käytännössä uusi asia myös opintojakson kouluttajille. Kriteerityöhön kului paljon aikaa ja vaikka työ olikin merkityksellistä ja kehitti yhteistä käsitystä, vei se resursseja osaamismerkkien hallinnointiin liittyvien asioiden ja järjestelmien omaksumiselta. Työpeda-hankkeessa toteutetussa pilotissa testattiin ja tutkittiin osaamismerkein ohjautuvaa oppimista sekä erityisesti erilaisia tapoja arvioida osaamista osaamismerkein. Tutkimuksen kohteena olivat paitsi erilaiset arviointimenetelmät, kuten itse-, vertais- ja ryhmäarviointi, myös Open Batch Factory-järjestelmässä testattavat arvioinnin työkalut, hakemukseen perustuva arviointi, erilaiset haku- ja myöntökoodit, ulkopuolisten arvioijien liittäminen järjestelmään ohjaajien lisäksi sekä vertaisarvioinnin prosessit. Ensimmäiset kokemukset yliopiston tutkinto-ohjelmissa tehdystä merkkikehityksestä korostavat opetussuunnitelmia uudistavan kriteerityön vaikuttavuutta, mutta muistuttavat kehitystyön vaativan aikaa ja resursseja. Osaamismerkkien rakentamiseen ja merkkien hallinnointiin tarkoitettu sovellus Open Batch Factory OBF on melko yksinkertainen perustoiminnoiltaan, mutta silti sen opetteluun on varattava aikaa. Oma resurssinsa on varattava myös merkkien graafisen ulkoasun suunnittelulle, merkkien integraatiolle erilaisiin opintohallinnon järjestelmiin ja yhteisten pelisääntöjen sopimiselle omassa organisaatiossa. Opintojakson lopuksi Oulun yliopisto-opiskelijat vastasivat kyselyyn, jossa oli sekä toteutusta kuvaavia väittämiä että avoimia kysymyksiä. Tulokset kuvaavat, miten osaamismerkit auttoivat opiskelijoita ymmärtämään yhteisöllisen ongelmanratkaisun prosessia. Etenkin osaamistavoitteiden ja arviointikriteerien nähtiin avaavan uusia näkökulmia käsittää ja jäsentää ryhmän toimintaa ja yhteistä työskentelyä. Sen sijaan itse kriteerien rakennetta ja sanoitusta on edelleen syytä kehittää myös ohjauksellisesta näkökulmasta, vaikka osaamisen osoittamisen tavat koettiinkin informatiivisiksi ja hyvin ohjeistetuksi. Opiskelijoiden kokemukset eri arviointitavoista nostavat esiin vaivattomuuden näkökulman merkin hakuprosessissa. Ryhmäprosessin näkökulmasta kokeilu oli onnistunut, sillä opiskelijat kokivat parhaaksi tavaksi merkin hakemisen ryhmänä yksilöllisten hakemusten sijaan. Henkilökohtaiset merkit haetaan mieluusti esimerkiksi QR-koodilla lähiopetustilanteessa saadun arvion jälkeen, jolloin merkin myöntö tapahtuu automaattisesti viiveettä. Merkin saaminen mahdollisimman nopeasti motivoi opiskelijoita. Merkin saajat arvostavat opettajalta tulevaa palautetta sekä erityisesti työelämäkumppanin antamaa arviointia. Työelämäkumppanuuden koettiin kannustavan oppimisprosessissa parempiin suorituksiin sekä yksilö- että ryhmätasolla. Haasteeksi koettiin Open Batch Factoryn toimimattomuus esimerkiksi vertaisarvioinnissa sekä erityisesti se, ettei järjestelmä indikoi haettujen merkkien määrää, laatua tai arvioinnin etenemisastetta. Opiskelijoiden selvä suositus kuitenkin oli, että osaamismerkit sopivat sekä ongelmanratkaisutaitojen kehittämiseen että myös laajemmin hyödynnettäväksi osana yliopisto-opintoja. Haku- tai arviointitavasta riippumatta jokaisen ansaitun merkin saaminen tuotti iloa saajalle.